No niin, tervetuloa tähän mini-zoomiin aiheena, että mikä tuo sulle rentoutta? Mikä luo sulle rentoutta? Onko se aina se paikallaanolo tai mitä tahansa sä ootkaan määritellyt siksi, että kuinka sun täytyisi rentoutua? Mikä se on se juttu, mikä tuo sulle rentoutta? Mitä jos voidaan hetkeksi unohtaa kaikki se, minkä sä oot aikaisemmin kokenut tuovan sulle rentoutta? Niin jutut voi edelleenkin sisältyä siihen, mitä sä rentoutat itseäsi. Kuitenkin, voidaanko nyt hetki katsoa ihan tästä hetkestä käsiin, puhtaalta pöydältä? Mikä voisi olla sitä, mikä tuo sulle rentoutta? Ja voi olla, että ei tule heti mitään mieleen tähän liittyen. Ja tulee vaan kaikki ne rasittavat asiat mieleen. Ja tämmöinenkin kysymys vielä, että pitäisi unohtaa kaikki se, mitä on aiemmin käyttänyt rentoutumiseen. Ei ole ehkä kyse siitä, vaan just siitä, että voi aina jokaisessa hetkessä olla täysin läsnä ja katsoa sitä, että mikä toimii tässä hetkessä sulle. Ja ota näistä kysymyksistä vaan se, mikä todella toimii sulle. Jos sä et halua unohtaa nyt hetkeksi niitä asioita, mitkä tuo sulle rentoutta, niin annetaan niiden olla matkassa mukana. Tämä oli vaan semmoinen avaava kysymys tähän. Ja mun nimi on tosiaan Lotta Hongisto, jos ei olla aiemmin tavattu. Ehkä monen kanssa ollaan aiemmin tavattu. Ja mikä onkaan nyt tähän pieneen rentoutumisen hetkeen mahdollista. Ja nyt on tosiaan kesäaika ja monilla on varmaan lomia meneillään. Osa on varmaan töissä, mitä kukin tekee. Ja sitten voi olla monia muitakin kaikkea hektisiä velvoitteita ja kaikkea sellaista, mikä luo siihen elämiseen ehkä vähän semmoista stressiä, ja se ei ehkä välttämättä olekaan kauhean rentouttavaa. Tai sitten se just onkin tosi rentouttavaa, se kun on paljon tekemistä. Ja se voi olla, että sitä on vähän niin kuin määritellyt itsensä jommaksi kummaksi. Joko siksi, että mun täytyy aina tehdä kaikkea, että sitten mä niin kuin rentoudun, tai sitten se niin kuin mun arki toimii. Tai sitten voi olla, että on määritellyt itsensä sillä lailla, että mun täytyy aina vaan olla kauheasti, ja sitten mä rentoudun. Mitä jos se ei välttämättä ole aina niin tai näin? Mitä jos jossain hetkessä voi toimia se, että on paljon sitä aktiviteettia, ja siitä käsin voi olla rento? Ja moni ehkä tekee sitä aktiivisuutta silleen, että se ei välttämättä edes ole niin rentoudesta käsin, vaan se on sitä velvoitteesta ja suorittamisesta käsin. Mitä jos sitäkin voisi katsoa eri tavalla? Ja toisaalta sitten taas se semmoinen, että ei niin sanotusti tee mitään. Toki silloinkin voi hyvin paljon myös olla läsnä hetkessä, ja silloin voi tapahtua myös tosi paljon, kun ei tee fyysisesti mitään. Ja kuinka seinäkin voi olla rentoudesta käsin. Joillekin se voi olla tosi stressaavaa, se, että jos sillä keholla ei ole sitä aktiviteettia, ja samalla sillä mielellä myös jonkinlaista aktiviteettia, joko sitä, että vaikka telkkari on päällä, tai mikä tahansa muu semmoinen, mikä tuo sitä aktiivisuutta siihen mielelle. Ja jotkut tietysti myös leputtaa mieltä siinä, kun ne katsoo jotakin päätäntäohjelmaa. Mutta siis tavallaan se, että mitä jos voisi olla rentoudella läsnä siinä hetkessä ilman, että sä välttämättä vaadit siinä mitään semmoista, että sun täytyy saada aivot narikkaan tai mitään virikkeitä, vaan että sä voisit jollain eri tavalla kuin tähän mennessä katsoa sitä rentoutumista. Ja tämä voi olla vähän semmoinen, että tähän ei ole mitään yhtä eikä oikeaa vastausta, niin kuin mihinkään moneenkaan muuhun asiaan. Jokaisella on se oma todellisuus, vaan sä voisit katsoa sitä, jos se kutsuu, että mitä sä voisit ehkä kokeilla eri tavalla sen rentoutumisen suhteen. Mikä olisi sulle jotain erilaista rentoutumisen kanssa. Voi olla, että meillä on ne tietyt mukavuusalueet, missä me tykätään toimia. Vaikka, että no, aina jos mä kävelen, niin sitten mä voin rentoutua. Kuka sanoo, ettei vaikka juostessa voisi rentoutua. Ja
ollaan määritelty, että no mun keho pystyy vain tässä asiassa rentoutumaan. Mitä jos on paljon muitakin keinoja? Ja yleensä se myös, kun me ajatellaan, että no tämä on varmaan nyt tosi rentouttavaa mulle, niin se voikin olla ihan päinvastoin. Sitten tuleekin jotakin asioita tosi paljon pintaan. Vaikka joku jooga tai tämmöinen, että sitten niin kuin yhtäkkiä se ei olekaan niin kovin rentouttavaa tuntia, mieli laukkaa kauheasti ja näin. Niin mitä jos voisi päästää niistä ennakko-oletuksista irti ja seurata siinä hetkessä, että mitä voisi valita seuraavaksi. Ja sekin myös, että ainoastaan kokeilemalla sä tiedät. Ei se, että sun välttämättä tarvitsee etukäteen tarkalleen tietää, että tämä varmaan tulee olemaan tosi rentouttavaa, vaan sä voit myös katsoa sitä, että minkälaista rentouden energiaa sä kaipaisit tähän hetkeen. Mitä se olisi? Mikä olisi se tuntemus sun kehossa? Miltä susta tuntuisi fyysisesti? Ei se niinkään, että miltä se näyttäisi tai mitä se oikeasti olisi se juttu, vaan mikä se semmoinen sense on siinä, semmoinen tuntemus. Suomeksi se on vaan se tuntemussana oikeastaan. Se ei ole niinkään kyse tunteesta, vaan se, että miltä susta kehossa tuntuu. Ja olisiko se semmoinen, että se keho olisi tosi avoin ja vastaanottavainen kaikelle. Siinä olisi semmoinen helppous liikkua, ei kiristäisi mitään paikkaa tai mitä muuta tahansa, mitä se olisi sulle. Ja jos katsoo sitä jotakin, kysy, että mikä on se rentouden energia sulle, se rentouden tuntemus sulle. Ja sitten sä ehkä saat siitä sen tuntemuksen, sun tavallaan semmoisen, mikä se on sulle, miltä se tuntuu sun kehossa ja näin. Ja sulla on se tuntemus nyt siitä, toivottavasti. Ja jos ei ole, niin ei se haittaa. Ja sitten, kun sä seuraavan kerran tunnistat, että tässä asiassa nyt on tämän tyyppinen energia, kun sä kuulet jostain jutusta, niin mitä jos sä menet kokeilemaan sitä? Mitä se vaatisi, että sä uskaltaisit mennä kokeilemaan sitä asiaa? Ja jollekin se voi olla vaikka benchi-hyppy, että siinä on se rentouden energia niinkin semmoisessa adrenaliiniryöppysessä jutussa. Niin mitä se vaatisi, että voisi päästää siitä määritelmästä tosiaan irti, minkä on ajatellut olevan rentouttava. Ja voit myös katsoa niitä asioita, mihin sä oot tykästynyt, mitkä todella rentouttaa sua. Se voi olla vaikka barssit tai joku muu menetelmä tai mökkeily, uinti. Ja mikä semmoinen sensi ja tuntemus niissä asioissa on sulle? Mikä on se semmoinen muistijälki, mikä sulla on jäänyt? Ja sitten sä voit ruveta kutsumaan myös enemmän semmoisia asioita sun elämään, missä on se semmoinen tuntemus. Ja myös seurata sitä, että sulla on se semmoinen tuntemus siitä jutusta, että tämä loi mulle rentoutta. Ja mitä jos sä kuulet jostakin muusta asiasta, niin sä lähdet seuraamaan sitä, että tässäkin voisi olla semmoinen. Mulle itselle esimerkiksi nyt kun mä puhun tästä, niin tulee aika vahvasti nyt se, että mulla on ollut pitkään tarkoituksena mennä jo hevosten kanssa olemaan. Ja siinä on nyt mulle se energia myös, mitä mä sain, kun mä mainitsin näitä muita asioita. Eli se voi olla jotain ihan muuta kuin mitä yleensä tekee. Ja joo, taidanpa varatakin se ajan tässä piakkoin sinne. Ja kuinkahan tästä tulisi vieläkin parempaa. Ja tämä oli ehkä tämä ydin tässä aiheessa nyt tälle päivälle, että mikä luo sulle rentoutta. Ja joskus se voi tosiaan just olla erilaista kuin mitä sä oot tottunut. Ja mitä jos lähtee rohkeasti kokeilemaan jotakin erilaista rentoutumisen keinoa kuin mitä tähän asti. Ja tosiaan se voi olla sitä aktiivista tekemistä, olemista, tai sitten ihan, että aivot on narikassa ja ei tee mitään. Mitä se voisi nyt just olla sulle. Ja kirjoita vaikka paperille ylös niitä asioita, mitä sulla tulee mieleen. Myös jos tulee ihan konkreettisia asioita mieleen.
Ja sitten ne on myös siinä, kun sä joskus rupeat katsomaan, että no mitä sitä nyt voisikaan kokeilla. Ja jos tästä tulee jotain kysymyksiä, herätti jotain pohdintoja, ajatuksia, niin laita ihmeessä viestiä tai kommentoi. Ja kiitos. Tämä oli hauska hetki ja mikä muu on mahdollista rentoutumisen kanssa nyt. Ja tässä on tulossa ehkä muitakin tämän tyylisiä videoita. Katsotaan, mitä tässä keksitään. Ai niin, ja monesti myös se, että silloin kun tavallaan joillekin voi toimia se, että silloin onkin rentous tehdä niitä asioita, kun tekee jonkun asian vähän niin kuin viime tinkaan, silloin se tulee toteutettua. Ja silloin kun on joku viimeinen määräpäivä johonkin asiaan tai tälleen, ja silloin siihen löytyykin se semmoinen. Se ei ole välttämättä se, että se olisi mitenkään, että silloin täytyy puskea sitä asiaa, vaan silloin kun sulla on se tietty aika tehdä se asia enää, niin sitten se tapahtuukin helppoudella. Niin kuinka sä voit ehkä tätä havainnoida sun elämässä, että onko sulla jotain tämmöistä. Tai sitten sä saatat toimia ehkä toisella tavalla, että sit sä oot joka paikassa aina niin kuin just tosi ajoissa ja näin. Ja sekin on hyvä juttu. Ei ole mikään niin sanotusti parempi toista asiaa. Mutta joo, monenlaisia tyylejä on ja ehkä me ollaan aina erilaisia vähän eri hetkissä. Ja ehkä se on just se hauskuus ja rikkaus ja lahja. Yes. Kiitoksia. Ihanaa päivää, iltaa, aamua, mikä vuorokauden aika onkaan. Heippa!